Ja mä en lopeta sun kanavaa yhtään kertaa, koska joku vaan ihmetteli silleen. Joo. Tosiaan sen videon pointtina on se, että pitikö mun lopettaa, minne kautta jatkan kohdita. Mutta mä tulin siihen tulokseen, että mä lopetan Minecraftin. Toivottavasti ymmärsin tämän asian. Moi moi kaikille ja tilatkaa ihmeessä mun kanava. Hei hei!